Olen valokuvaaja Hannes Heikura. Työskentelin parikymmentä vuotta kuvajournalistina pääasiassa Helsingin Sanomissa. 2010 aloin tehdä isompia teemallisia kokonaisuuksia. En ole ikinä lokeroinut itseäni mihinkään erityisempään valokuvaaja, valokuvataiteilija, kuvajournalistin lokerikkoon, vaan minulla on aina ollut työssä tärkeintä tietyt 2-3 asiaa. Ensinnäkin ja tärkein on se, että työ lähtee todellisuudesta, se on dokumentaarista. Mä pyrin sieltä löytämään ne asiat, jotka edistävät sitä tiettyä aihetta, mitä mä oon milloinkin hakemassa. Dokumentaarisuus todellisuudesta asioiden löytäminen on kaikkein tärkein. Seuraavaksi tulee, ei mikään tärkeysjärjestyksessä, mutta kuvan pitää olla tietyllä tavalla outo, jonka mä erotan omituisesta. Omituinen kuva on pulkkikamaa, joka vain aiheuttaa katsojan putoamisen ja ihmetyksen, että mitä tämä on. Outokuvat sen sijaan luo tiettyjä arvoituksia, jotka jäävät parhaimmillaan katsojan mieleen kaihertamaan ja luovat ehkä jotain suurempaa kuin mitä kuvasta ovat sillä hetkellä nähneet. 3. asia on kerronnallisuus, mistä kuvan pitää kertoa, ja siitä lähtee myöskin sen, että sen pitää olla todellisuudesta, että se kertoo jonkun tietyn asian. Jos kuva on visuaalisesti hieno ja katsoja pysähtyy sen ääreen, jos ei kuitenkaan löydä siitä mitään muuta kuin tämän pinnan, niin se on katsojan pettämistä. Katsoja poistuu pettyneenä paikalta eikä saa sitä kuvasta yhtään mitään. Mä en mitenkään lokeroi omia kuviani tai omaa kuvaustyyliäni. Sen saa muut tehdä. Liittyen tähän, niin mulla on aina ollut työnantajasta tai tilaajasta riippumatta tarve tehdä kuvaa, joka on oman näköistä. Mä uskon, että kuvaaja ei voi elää yhdellä tavalla ja kuvata toisella tavalla. Tästä on seuraus se, että kaikki kuvat on parhaimmillaan kuvaajan omia kuvia. Ei niin, että ne olisivat henkilökuvia tästä kuvaajasta, vaan tunnistettavia tietyn kuvaajan kuvaamiksi. Joko sisällöllisesti ja mielellään sisällöllisesti, mutta myös visuaalisesti. Aloin kuvaamaan Dark Zonea vuonna 2009 lopulla. Niin minulla oli ajatuksena kuvata kaupungissa tietty alue, vyöhyke. Kuvasin sen mustavalkoisena, jotta se olisi ajaton ja paikaton. Ja tavallaan häivytin Helsingin siitä, että siihen liittyy tämä paikattomuuden tunne. Mä halusin, että nämä kuvat ovat relevantteja vuosienkin päästä ilman, että vaatemuoti tekee niistä vanhentuneita tai liikkeiden kyltit katoavat ja tulee uusia kylttejä. Tämä oli tavallaan siis tämmöinen aika omahyväinen ja itserakas ratkaisu siihen nähden, että joku Signe Brander aikoinaan dokumentoi hyvin orjallisesti kaupunkia ja kauppoja ja sitä kaupunkimaisemaa, mikä sillä hetkellä oli. Mulle taas merkitsisi enemmän tämmöisen oman maailman luominen. Tässä mä halusin käyttää lisäksi hyväkseni kaikkea, mitä mä olin 20 vuoden aikana kuvatessani tiettyjä aiheita joutunut ohittamaan, koska ne eivät liittyneet siihen talousuutiseen tai politiikan uutiseen, mitä mä sillä hetkellä olin menossa kuvaamaan. Oli paljon kohteita ja paikkoja mielessä, mitkä palas alitajunnasta. Ja lähes suoraan kävelin näihin kohteisiin ja kuvasin ja aloin luoda tätä Dark Zonea. Syntyi ajatus, että Salon taidemuseossa olisi mahdollista järjestää Dark Zonen ohella, koska tila on niin iso, myöskin toinen näyttely. Ja minulla oli tunne, että Dark Zonen jälkeen kuvaamista oli jatkettava. Se jatkuu tämmöisestä valosta ja varjosta vähän niukempaa valoa ja kohti enemmän ihmiskeskeistä kuvausta, joka teki mun mielestäni siitä tavallaan oman näyttelyn, vaikka se kuitenkin on jatkumo tälle Dark Zonelle. Mun on aina kiehtonut ajatuksena yksinäisyys, jonka mä erotan tällaisesta
lainausmerkeissä pakonomaisesta, pakotetusta yksinäisyydestä, että ihminen on vasten tahtoaan yksinäinen. Mulle yksinäisyys on sama asia kuin, että ihminen vanhenee, kasvot uurtuvat, kunto heikkenee. Samalla tavalla ihminen on koko ikänsä yksin. On semmoinen sisäänrakennettu ominaisuus ihmisellä, jota ihminen pyrkii peittämään tämmöisillä kaupunkilaisuudella, ystäväpiireillä, sukulaisuussuhteilla, työyhteisöllä, mutta jotka kaikki kuitenkin ovat tavallaan tietynlaista hämäystä, että kaikkien takaraivossa tiedostamatta tai tiedostaen tykyttää kuitenkin ajatus, että tämä on tavallaan falskia, että ihminen on kuitenkin tässä maailmassa täysin yksin. Tekee yksin omat ratkaisunsa, kantaa vastuun niistä ja joutuu elämään niiden kanssa. On tärkeää, että kuvat vaikuttavat katsojaan sen verran voimakkaasti, että vaikka katsoja ei ostaisi kuvaa mukaansa, hän ei ostaisi kirjaa mukaansa, niin kuva tavalla tai toisella jäisi hänen mielensä kaivertamaan, askarruttamaan ja tekemään lainausmerkeissä omia tuhojaan. Eli aiheuttaisi tämmöisen pienen särön ihmisen elämään, hiushalkeaman, joka mahdollisesti saisi jotain suurempaa aikaiseksi.